Tervetuloa tutustumaan kulttuuriperintöstrategian verkkoalustaan. Minun nimeni on Mirvo Mattila. Lisäksi kanssani sivustoa esittelevät Eeva Teräsvirta ja Aleksi Heikkilä. Työskentelemme kaikki opetus- ja kulttuuriministeriössä kulttuuri- ja taidepolitiikan osastolla. Tässä diassa näette esityksen rungon. Ensin minä kerron lyhyesti taustat ja tavoitteet verkkoalustalle. Aleksi jatkaa sen jälkeen esittelemällä verkkosivuston rakenteen. Tämän jälkeen Eeva esittelee, miten toimenpiteitä voi lisätä verkkosivustolle. Valtioneuvoston periaatepäätös kulttuuriperintöstrategiasta hyväksyttiin helmikuussa 2023. Strategia tarkastelee ensimmäisen kerran kulttuuriperintöä kokonaisvaltaisesti. Sitä on kaikkialla ja se on osa meidän kaikkien elämäämme. Kulttuuriperintöä on aineellisessa, aineettomassa tai digitaalisessa muodossa, tai se voi olla osa kulttuuri- tai luonnon ympäristöä. Strategian tavoitteena on linjata kulttuuriperintöpolitiikan toimeenpanoa siten, että siinä huomioidaan monimuotoinen kulttuuriperintö ja sen vaaliminen, kehittäminen ja hyödyntäminen koko yhteiskunnan voimavarana. Kulttuuriperintöstrategia toimii myös Euroopan neuvoston Faaron yleissopimuksen toimeenpanon välineenä sekä edistää osaltaan YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamista. Nyt kulttuuriperintöstrategian toteutukselle on avattu oma verkkoalusta. Koska kulttuuriperintöä on kaikkialla ja sitä syntyy koko ajan, on tärkeää saada strategian linjausten toteutumisesta yhteisesti koottua tietoa. Verkkoalusta mahdollistaa myös laajan toimijajoukon osallistumisen. Sivustolla saavat näkyvyyttä niin paikalliset, alueelliset kuin valtakunnallisetkin toimenpiteet, jotka toteuttavat kulttuuriperintöstrategian linjauksia. Sivustolla jaettava tieto on ajantasaista ja kaikkien nähtävissä. Siellä näkyvät toimenpiteiden aikataulut, toteutustavat ja vastuutahot. Tämä kulttuuriperintöstrategian verkkosivusto on käytössä koko strategiakauden ajan vuoteen 2030 saakka. Ja seuraavaksi Aleksi, ole hyvä. Kiitos. Ja tässä me nähdään nyt verkkosivuston etusivu. Verkkosivustolla on 3 keskeistä toimintoa, jotka on kulttuuriperintöstrategian perehtyminen, jo ilmoitettuihin toimenpiteisiin pääsee tutustumaan ja voi ilmoittaa myös omia toimenpiteitä, jotka noudattaa tätä kulttuuriperintöstrategiaa. Ennen kuin sivustolle haluaa ilmoittaa oman toimenpiteen, niin pitää luoda tili. Ja myös kirjautua sisään. Ja sisään pääsee kirjautumaan sisään pääsee laittamalla tänne sähköpostiosoitteen. Sivusto on suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Ja etusivulla pääsee tutustumaan kulttuuriperintöstrategian teemoihin pintapuolisesti, eli kulttuuriperintö omana ja yhteisenä, kulttuuriperintö, luonto ja ilmastonmuutos, kulttuuriperintö, oppiminen, osaaminen ja tutkimus sekä kulttuuriperintö ja talous kestävästi ja luovasti. Teemojen alapuolella on aina 3 viimeisintä lisäystä, jota painamalla pääsee näkemään valmiita ilmoitettuja toimenpiteitä. Ja yläpalkissa on täällä kulttuuriperintöstrategia, tutustu toimenpiteeseen ja ilmoita toimenpidenäppäimet. Ja kulttuuriperintöstrategiaan pääsee perehtymään tästä kulttuuriperintöstrategiaa painamalla.
täältä löytyy myös valtioneuvoston periaatepäätös kulttuuriperintöstrategiasta linkitettynä tänne. Ja haluaisiko nyt sitten Eeva kertoa, kuinka tänne ilmoitetaan toimenpide? Kyllä vaan. Eli tosiaan toivotaan, että kaikki ilmoittavat tämmöisiä kulttuuriperintöstrategiaa tukevia tai sen tavoitteita tukevia toimenpiteitä ja hyviä käytäntöjä tänne sivustolle. Ennen todella, niin kuin Aleksi äsken sanoi, ennen kuin voi ilmoittaa näitä toimenpiteitä ja hyviä käytäntöjä, tulee siis luoda se tili ja kirjautua sisään. Tilin luominen mahdollistaa sen, että sitten kun on ilmoittanut näitä omia toimenpiteitä ja hyviä käytäntöjä, niin pääsee sitten tarkastelemaan niitä, muokkaamaan niitä ja tekemään lisäyksiä, mikäli tarve. No nyt sitten kun aloitetaan tämä toimenpiteen tai hyvän käytännön ilmoittaminen, niin on ehkä hyvä ensin todeta, että tämä toimenpide on sellainen meneillään oleva tai suunnitteilla oleva toiminta tai hanke, joka nimenomaan tukee näitä kulttuuriperintöstrategian tavoitteita. Ja hyvä käytäntö puolestaan on sellainen olemassa oleva toimintamalli tai toimintatapa, joka on jo käytössä ja voisi toimia esimerkkinä muille. Hyvä käytäntö myös omalta osaltaan tukee kulttuuriperintöstrategian toteuttamista. Eli näitä molempia tänne voi ilmoittaa. Ennen kuin ilmoittaa, niin on hyvä tutustua huolella näihin kulttuuriperintöstrategian teemoihin ja miettiä sitä, että mihin kokonaisuuteen tämä oma toimenpiteeni tai hyvä käytäntöni parhaiten sopii. Tässä alla näkyy nämä strategian 4 pääteemaa, jotka Aleksi jo tuossa äsken esitteli, ja niistä klikkaamalla pääsee tarkemmin tarkastelemaan, mitä niihin kokonaisuuksiin liittyy. Kun siitä klikkaa, niin tämä avautuu omalle välilehdelleen, ja se on hyvä siinä, että mikäli siinä kesken lomakkeen täytön tulee vielä mieleen, että pitää näitä asioita tarkistaa, niin niitä voi täältä toiselta sivulta sitten käydä pyörittämässä. Palataan taas sinne. Ja sitten on vielä hyvä muistaa muutama asia, kun ilmoittaa, niin on tärkeää varmistaa, että on nimenomaan edustaa sitä tahoa, joka omistaa tämän tai on pääjärjestäjänä tässä kyseisessä toimenpiteessä tai hyvässä käytännössä, ja että on sen oman organisaation lupa ilmoittaa toimenpide tai hyvä käytäntö sivustolle. Tosiaan, kuten mainittu, niin sivustolle kirjaudutaan sähköpostiosoitteella ja sen jälkeen päästään täyttämään lomake. Tärkeää on kuitenkin muistaa, ettei lomakkeelle kannata tai sinne ei tule kirjata henkilötietoja mihinkään sellaisiin kenttiin tai mihinkään niihin kenttiin, joissa niitä ei erikseen kysytä, koska henkilötietoja ei julkaista. Sitten kun lomakkeen on täyttänyt, niin sen voi lähettää, mutta kun sen lähettää, niin se ei suoraan tule julkiseksi tänne verkkosivulle, vaan se tulee ensin meille opetus- ja kulttuuriministeriöön tarkistettavaksi. Ja me katsotaan, että sinne tulee vain sellaisia toimenpiteitä ja hyviä käytäntöjä, jotka tähän kokonaisuuteen kuuluu. Ja sen lisäksi katsotaan myös, että niitä henkilötietoja ei siellä ole. Tekstejä saatetaan myös yhtenäistää tarvittaessa kevyesti. Siinä vaiheessa, kun opetus- ja kulttuuriministeriöstä julkaisemme tämän toimenpiteen tai hyvän käytännön, niin ilmoittaja saa siitä sähköpostiin ilmoituksen, että nyt on julkaistu, ja sen jälkeen se näkyy sitten täällä verkkosivustolla. Sitten voimmekin katsoa lomakkeen täyttöä. Eli ensin tänne valitaan
niistä 4 pääteemasta se, mihin toimenpide tai hyvä käytäntö parhaiten sopii. Nyt tuli valituksi 3. kokonaisuus, 3. teema, kulttuuriperintö, oppiminen, osaaminen ja tutkimus. Ja siellä on sitten teemaan liittyvistä tavoitteista. Tämä liittyy nyt 3.1. Monet toimenpiteet ja hyvät käytännöt ovat sellaisia, että niitä on vähän vaikea ehkä arvioida tai rajata, että mihin se tarkkaan ottaen yksin kuuluu, niin sen vuoksi se voidaan kytkeä myös strategian muihin tavoitteisiin. Sitten vielä ilmoitetaan tai valitaan, että ilmoitetaanko toimenpide vai hyvä käytäntö. Sen jälkeen avautuu tämä lomakepohja ja sieltä voidaan valita tässä vaiheessa vielä kieli. Ja tässä vaiheessa tämä kielivalikko liittyy nimenomaan siihen hakuominaisuuteen, mitä kohta katsotaan. Ja vaikka tässä, kuten Aleksi sanoi, että siinä vaiheessa, kun on sieltä yläpalkista valittu se kieli, niin koko sivusto on sen kielen mukainen. Eli jos on valittu suomi, niin koko sivusto tulee suomenkielisenä. Jos taas ruotsi tai englanti, niin se tulee niiden kielien mukaisena. Mutta tässä tosiaan vielä valitaan nimenomaan tälle ilmoitettavalle toimenpiteelle tai hyvälle käytännölle tämä hakukieli, joka on nyt sitten tässä tapauksessa suomi. Sen jälkeen pääsee kirjoittamaan toimenpiteen nimeä ja kuvausta toimenpiteestä sekä pidemmässä että lyhyemmässä muodossa. Ja sen jälkeen pääsee kirjaamaan toimenpiteen aikataulua ja vaihetta. Täällä on 3 vaihetta mahdollista valita niistä sopivin, eli onko toimenpide suunnitteilla, käynnissä vai valmis. Joka tapauksessa suurin osa varmaan on joko suunnitteilla tai käynnissä näin alkuvaiheessa, mutta siinä vaiheessa sitten kun toimenpide tulee valmiiksi, niin silloin toivotaan, että kirjaudutaan uudelleen tänne omalle tilille ja käydään merkitsemässä se toimenpide valmiiksi. Sen jälkeen tähän avautuu tämmöinen kenttä, johon pääsee sitten kirjaamaan niitä vaikutuksia ja kuinka toimenpiteelle asetetut tavoitteet on saavutettu ja mitä merkittäviä asioita sen aikana tapahtui vielä tähän kokonaisuuteen. Sitten kysytään päätoteuttajia ja yhteistyötahoja ja sen lisäksi voidaan valita toteutuspaikka. Jos hanke on tai jos toimenpide on valtakunnallinen, sieltä löytyy vaihtoehtona ensimmäisenä tämä valtakunnallinen, mutta jos se on sitten paikallinen, niin sinne voi käydä lisäämässä näitä kuntia, jossa tämä tapahtuu, ja tänne voi valita useamman kunnan. Sen jälkeen vielä löytyy tämmöisiä sisältöteemoja niin kuin asiasanoituksena, jolla voidaan valita näitä teemoja ja sitten myöhemmässä vaiheessa hakutoiminnolla hakea hankkeita tai toimenpiteitä, jossa nimenomaan on niin kuin kohderyhmänä vaikka nuoret tai lapset tai ikääntyneet tai painopisteenä vaikka paikallisuus. Tänne voi lisätä myös verkkosivulinkkejä tai linkkejä videoihin ja muihin tiedostoihin, jotka avaavat sitten toimenpidettä lisää. Pyydetään myös tietojen syöttäjän nimeä ja yhteisön tai organisaation nimeä, ja nämä ovat sellaisia kenttiä, joihin niitä henkilötietoja voi syöttää, koska näitä ei julkaista. Sitten myös pyydetään ilmoittamaan tämmöinen sähköpostiosoite, joka on mielellään tällainen vaikka organisaation palvelusähköpostiosoite, jonne sitten ajatellaan, että ihmiset, jotka inspiroituvat tai haluavat muuten tietoa toimenpiteestä, niin voivat ottaa yhteyttä. Sitten
sitten vielä ruksataan, että on lupa ilmoittaa tämä toimenpide ja sitten hyväksytään tämä tietosuojaseloste. Ja vielä lopuksi tänne voi merkata, jos kyseessä on hanke tai toimenpide, joka tapahtuu jossain tietyssä paikassa Suomessa, niin se voidaan valita tuonne kartalle. Esimerkiksi tuosta voitaisiin valita Oulu. Ja kun sitten tai laitetaan se sinne, niin toimenpide näkyy kartalla. Ja kun tänne tulee monia toimenpiteitä, niin tästä voidaan karttahaulla sitten katsoa, että minkälaisia hankkeita ja kuinka paljon on eri puolilla Suomea eri paikoissa. Ja tämän jälkeen lomake on valmis ja se voidaan lähettää ja tuolta alhaalta painikkeesta lähetetään lomake ja se tosiaan, kuten jo totesin, tulee meille sitten opetus- ja kulttuuriministeriöön hyväksyttäväksi ja me sen sitten julkaisemme. Sitten voisimme vielä lyhyesti katsoa, että miten näihin hankkeisiin pääsee tutustumaan. Eli tuolta tutustu toimenpiteisiin linkin kautta pääsee tälle sivulle ja siellä ensimmäisenä näkyy tällainen hakurajain, missä on erilaisia asioita, mutta jos ei laiteta hakurajaimeen heti mitään, niin kun menemme hieman alaspäin sivua, niin näemme nämä toimenpiteet ja hyvät käytännöt kaikki ilman mitään rajauksia siinä järjestyksessä, kun ne on tänne sivustolle syötetty. Mutta jos meitä sitten kuitenkin kiinnostaa tarkemmin, että haluamme rajata sitä hakua, niin me voimme valita, että etsimmekö toimenpiteitä tai hyviä käytäntöjä, myös että minkä kielisiä toimenpiteitä ja hyviä käytäntöjä haluamme tutkia, missä vaiheessa olevia haluamme tutkia ja mihin näistä strategian teemoista liittyviä haluamme tutkia. Ja lisäksi siellä on sitten nämä sisältöteemat, jotka löytyy myös sieltä ilmoituslomakkeelta, jolla myös voidaan rajata sitten hakua. Ja nyt nähdään, että löydämme näillä hakukriteereillä tässä vaiheessa yhden hyvän käytännön. Ja sitten siitä klikkaamalla pääsemme tutustumaan tarkemmin siihen, mitä siitä on ilmoittaja kirjoittanut. Lisäksi tältä sivulta löytyy karttahaku. Ja karttahausta sitten pääsee katsomaan kartalla näitä toimenpiteitä ja hyviä käytäntöjä ja hakemaan sieltä ja katsomaan, että mitä eri puolilla Suomea tapahtuu. Tällainen kokonaisuus. Loppuun jaan vielä kulttuuriperintöstrategian verkkosivun osoitteen, joka on siis www.kulttuuriperintöstrategia.fi. Ja alla näkyy myös sähköpostiosoitteen kulttuuriperintöstrategia.okm@gov.fi, jonne voitte ottaa yhteyttä ja lähettää meille palautetta sivustosta tai sen toimivuudesta.